ruvetaanpas tuommoista kahtomaan, niin tuota rupesin sitä Cessnan lämmitintä, kun siitä on se lämmönvaihtimen pää on pikkusen tuota niin ravollaan tuolla viisi, että liekki näkyy siinä, niin kokeillapas tyrkätä siihen tikillä pikkusen tuota niin jonkunnäköistä saumoa. Siinä on suojakaasuakki tuolla arkonin ja tuossa on tuo masina, sitten tuommoinen Kiinan värkki, tikki ja puikko systeemi, ja sittenhän siitä pystyy tuota niin vaihtovirralla tai tasavirralla ja pulssilla tai tasaisella laittamaan tuosta valittaa, otetaanko puikko vai tikki, ja tikille on sitten niinku 2 toimista ja 4 toimista tuota niin toimintoja. Noista pystyy sitten muuttelemaan noita suojakaasun aikoja ja piikkivirtoja ja tuommoisia kaikkia, miten se käyttäytyy, pulssisuhetta ja mitä kaikkea siinä on tuommoisia hienouksia, niin tämmönen harrastusvärkki. Kyllä sillä aina jonkunnäköistä saa aikaa, niin koitapas kahtomaan tuota pönttöä. Tuossahan se lämmönvaihtimen pää niin kuin näkyy, ja tuota niin se tuolta on tuota niin tehnyt tuommoisen pienen väkin tuohon päähän, ja tuota niin se on justiinsa sillä niinku liekki puolella sillä tavalla, että se vähän niinku loimottaa siitä läpi tuo liekki tuolta pöntöstä, kun tässä kulkoo tämä pakokaasukanava tällä viisiin, niin tuota ei muuta kuin tempastaan siihen pikkusen tuota niin saumoa tuohon ja katsotaan, että rupeeko se asettumaan. Tuohan on tuommoista niinku rosteria tuo pönttö, että niin semmoisella sitten yritetään turata se läjä. Ei muuta kuin kahtelemaan. Pitää vingulla ajaa vähän tuosta tuota niin noita poikkeen hörteitä ja tuota nyt saadaan puhas pelti siihen ja sitten vaan tikillä roiskimaan ja rakimaan. Katsotaan mikä suohan. Tuosta tempastetaan paineilma vinku siihen ja tuota niin vähän pyöräytellä. Mistäs katta sitä nyt pyöräyttelis? Tuosta se varmaan lähtee. Elikkä tuonne pannaan vähän muoroikkoa kiinni, se saa sieltä maita hörsittyä tuolle ja rosteritikkua tuosta ja tuota niin tuossa on sitten tuo tikin pää ja tuota niin siinä on se keskielektrodiikki on tuolla ja tuon takana on lissee tuossa systeemi ja suojakaasu tullaan sitten tämän tötterön kautta tieltä ja letkusta tieltä näin, niin tämmönen patentti. No, eipähän siinä, niin kokeillahan tuota jonkunlainen räkää laittoo tuohon alakulimaa kiinni, niin katsotaan, ruppeisko se toimimaan. Taas ollaan täällä ressuhallissa tällä viisiin, niin tuota tänään kokeillaan niin sitten tuota Cessnan lämmitintä, että niin mitenkä se jaksas tuota niin pitää lämpöä yllä. Se on taas tuossa niinku testipenkissä vähän patenttiasennossa, pensalla ajetaan, tuolla on virtalähe ja sitten on paloilmapuhallin ja tuo pumppu tuossa ja itse lämmitin on tässä ja
Sillä viisi. Tuolta lähtee nyt jonninnäköinen torvi pihallekin, niin pakoputket. Pakoputket ja palokasut suohan sinne. Eihän siinä. Ruvetaan kokeilemaan ja tuota niin pannaanpas tuo kamera johon, niin asennetaan tuohon tuolle, niin tuota ruvetaan kaavailemaan. Eli tässä piti laittaa tämä tuota niin lämmittimen ilmapuhalin päälle, eli se puhaltaa sen ilman tuonne lämmönvaihtimen läpi ja sitten paloilmapuhalin ja missä pyörii tuo polttoainepumppu, niin pannaan nuo samaan. Plussaan tuosta ja tuota magneettiventtili tarvitaan tuonne samaan konkurssi. Pannaanpa se tuohon kiinni. Tässä vähän nyt testaili sillä, että niin onko tämä yhtä tehokkaampi mitä on se Kiinan lämmitin. Ihan mielenkiinnosta pystynyt sitten vähän testailemaan tuota ennen kuin sitä rakentaa semmoisen vähän kiinteämmän systeemin tästä hommasta, niin nähdään, että niin miten se rupeaa jäkkäsemään. No nyt siinä on tuossa sitten tuo sytytyskarva ennen, eli pannaan vaan virrat pialle. Kaksi moottoria lähtee puhaltamaan siinä ja tuota niin sillä tavalla. Vähän enemmän ääntä lähtee kuin ennen, mutta pannaanpa töhisemmin. Virta pialle ja sitten sytytystä ja katsotaan syttyykö. Korkeapainepoltin on aina korkeapainepoltin. Antaapa se ruveta tahisemmaa siinä ja tuota niin katsotaan, että miten se rupeaa lämmittämään. Lämmintä rupeaa heti työtämään tuolta. Sitten vaan jännityksellä odotellaan, että mitä se käy. Siksi niin jo rupeaa tunottamaan tuo pönttö tuolla. Sieltä katse pitäisi pakoputkikin löytyä tuosta. Tullaan putkena tuolta alta ja tuota, niin siitähän se hänkä käypi. Hyvin näkyy tulevan lämmintä siitä. Joo. Näyttäisi huomattavasti tehokkaammalle tämä lämmitin kuin mitä on se Kiinan vepaassa. Siinä se vähän punoittaa ja tuota niin hyvin toimii. Tämä on vietty sitten tuon verran sähköä siihen suhteen. Vielähän se jytistellään, vaikka ovikin on vähän ravolla. Niin tässäkin voisi tehdä sillä viisi, että kun siellä takana on tämmönen hyvä tila tuota, niin ryömitäänpä tänne näin. Tuohon tehdä sitten joku semmonen boksi tähän ja tuota niin laittaa sen lämmitin siihen. Vaikka sitten paloilmapuhallin ja polttoainetankki tälle puolelle siihen boksiin. Niin tuota lämmitin saa sitessä olla tulla sisällä sitten. Näkyy huomattavasti enemmän lämmintä tulevan kuin tuota siitä 5 kilowattisesta. Näkyy aika hyvin lämmittävä. Että kyllä tämä tähän ressukatokseen on paljon paremmin, sillä tarkennoo sitten pakkasellakin ihan kummasti. Semmosta tappausta. Katsotaanpas. Onhan siellä jo lämmintä. Tää on kummasti. Sitten kun se ruiluu vaan savua tuossa, kun se heiselillä tuli silloin viimeis käytettyä. Luotusta opi vielä tuosta laitettua, niin ei kun paranna. Joo, siellä on semmonen nyt, sanotaan 15 astetta ja katossa on varmaan 20. Niin aika hyvin näyttää. Eli tämä toimii tässä, niin sammutetaan vaan pois sieltä. Annetaan semmonen jälkipuhallus sille.
tässä tuo korkeapainepolti on paljon tehokkaampi, että niin tuota höyrystin polttimellakin saadaan tehoja tietenkin, mutta tämä on hyvä, kun se nostaa kerralla tulet alle, niin se lähtee siitä. Joo. Siinäkö se nyt on jonni akko pyörinyt, niin tuota voi jo sammuttua, kun mä sitten. Tuosta vaan noin. Vähän karkeajäninen on tuo kytkin tuossa välissä, sitä pitää vähän entrata, mutta tuota ne. Muuten tämä pello oikein hyvästi, niin ei huono. Kyllä vaan, niin tuota. Tästä ruvetaan kehittämään ressutalliin sitten patenttia. Semmonen tappaus. Pikakoje. Seisnän lämmittimestä. Ei muuta kuin palataan astialle.